seuraava kappale myötään keskipäivän varjo, se on tota meidän bändin tai muun tämmönen niinku country-biisi. Mä en tota aiemmin tykännyt countrysta, vaikka se kiinnosti mua tosi paljon, ja sitten kun tota tää mun yhtyeen takauden mies, niin sen yhtyeen kitaristin kanssa, niin tota mä kysyin häneltä, kun tämä kitaristi Tuomas on sellainen niin kuin harrastaa rootsia ja bluesmusiikkia ja kaikkea, hän tietää countrysta tosi paljon. Mä pyysin, että teillä on semmonen country-soittolista, ja sitten mä vähän innostuin siitä, ja sitten tää biisi niin kuin meni tällaiseen vähän niin kuin tosi kantelittavaan suuntaan. Hirveästi kaikkea, niin kuin, siis jossain bluegrassissa hirveästi kaikkea näppää, eli se on tosi kiinnostavaa. Tavallaan yksinkertaisesti, että teillä on tosi monimutkaisesti. Siis tein kuin tällä tavalla. Laakso on kerääntynyt varjon, lämäiseen liityt ja kerran. Pientareet ja automaat puistot, lehdot ja puutarhat. Huoneessa lämpösi, kuin odon unohtuneen kivun. Muistasi säteilevä pelko, sokaisee ja satuttaa. Illalla laskeudun rantaan, varjojen kahveisiin. Antaudun virran suudelmiin. Muistelen myöhemmin, kun käskin minun kuolla yksin ja kärsien. Et koskaan tunnustanut, rakkaus on taiteesta, et tiennyt paskaakaan. Kämmen vuoteella vermonen, laskee siipensä lepoon. Hiljaa painaa päänsä, näin kuinka se luottaa. Tartun neulaan, lävistät sen pienen kehon. Voi viitavaksi kuin myljät, syöt kuin ruumiin. Jotan myrkkisi virtaan, opin hyväksymään, että olitkin oikea kusipää. Minun kuolla yksin ja kärsien. Et koskaan tunnustanut, rakkaus on taito, josta et tiennyt paskaakaan. Ja se on hauska, se lähtee Is the angel of death is one of those biisejä. Se on tavallaan sieltä, kun maailmanlopun henkilö tulee tappaa teille kaikki. Siis niin kolme duuripiisiä. Siis se on niin kuin, musta tosi kiinnostavaa, että miten tuolla on niin ilpeillä meininkillä saa tehtyä niin hirvittäviä niin kuin assosiaatioita. Just näin! Joo, tota... Niin, itse mullekin olisi... No joo, mullekin muuten yksi... Tai siis yksi tai vähän niin kuin... Vähän, tai siinä on duurisointia. Niin tota, se itse asiassa on, se on mun, se ei mun säveltämä, se on mun, vaan se on niin teksti, kun mä kirjoitin, että mä en itse asiassa säveltää, niin mun ystävä sitten teki siihen niin kuin melodian. Ja tota, se nimi on, se kappale nimi on Aniara, ja tota, Fino Handuria, mutta siinä laulutaan sitten myös niin kuin, no niin, Disney kuolemasta ja maailmanlopusta. Thank you.
ja lipulta ihan pimeä. Kunnes aika loppuu, kämmenissäni virtaavat hiekka ja lasi. Aamu saapuu pian, kaikki on lähellä liian tarkkaan. Vielä ehdit suudella minua, varjoissa hehkuu kuva. Sota on saapunut kaupunkiin, ei saa paeta vuorelle. Mutta me nousemme ja ehdimme nähdä räjähdykset ja lieskat. Kun astut sen taakse, asetan kiven. Seuraava biisi, sen nimi on Utu, yö ja murhe. Se on sellainen, että jokaisella tällaisella akustisessa kitaralla soittamalla ihmisellä on edessä vai sellainen niin Leonard Cohen vai kaikki. Se on sun paha. Cohen on mahtava tai oli ihan siis, niin kuin, hieno lauletekijä. Ja, eikä ihan niin paljon runoilija, mutta tavallaan se niin kuin, mä jotenkin halusin tehdä niin tiitin selväksi, tai jotkut asiat selväksi, Leonard Vainan kanssa. Ja sitten mä tein tällaisen biisin, mä luin tuossa viime kesänä helvetisti, taas kiva sana, tällaista niin sen runoutta, tällaista niin sen buddhalaisuudesta ammentattu vanhaa kiinalaista japanlaista runoutta. Ja sitten mä jotenkin niin pistin näitä asioita yhteen, ja se siitä tuli sellainen niin kuin, yritys, tai tehtiin diili sen Leonardin kanssa, että mä teen tällaisen niin kuin biisin. Joo. Tää on Leonardille. Kiitos kaikesta ja joo, jatketaan. Minussa elää varjo, jolle surun ietosuu. Hiljaisuuden verhoutuessa murheen laskoksi. En odota iltaa, kun muoni kasvaa uneen. Jos sitten saavutkin luokseni kaikkien vuosien jälkeen. Pyydän, etkö menisi pois. Kuulet viimein kaulaa vasten, mutuisen vaan
märä virtaan kirkas tuuli, tuntuu kuin et olis koskaan. Toista olet tuoksun liike lämmin vastaan. Veri hiekehtii vielä hetket siis kosken. Yeah.